miten se nyt sanoisi, että ei se välttämättä tarvitse olla niin vaikeaa, tai että miten nämä asiat niin kuin nivoutuu yhteen, bla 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 bla. Kylläpäs yhden sonnun alle kuulostaa erilaiset skaalat, niin tämä kombinaatio on ihan erilaiselta. Tänään katsotaan maisointujen ja pentatonisen suhdetta, että miten ne saadaan toimimaan ja mikä kätkeytyy tuohon maisointuun. Mutta musta tuntuu, että me tarvitaan tähän joku parempi alku. Tervetuloa kanavalle. Tämä on Everyday Guitar. Paina mieleen nämä soinnut. A, E, C, G, E, B, B, B. Ja muutetaan tämä maisoinnuksi. Eli A mai. E mai. A mai. Vaikka tuohon klippiin tuli soinnut ja sitten kirjoitin siihen, että missä pentatonisessa olin menossa, niin otetaan tähän semmoinen selvitys ja visuaalisesti otelaudalta vielä toi juttu. Ja mä en mene mihinkään kauhean syvälliseen teoriaan sen takia, että olisi kiva, että aina pääsisi aika nopeasti siihen soittoon kiinni ja voisi kokeilla niitä juttuja niin kuin luonnon menetelmällä. Eli jos haluaa tietää enemmän, niin sä voit laittaa eri pentatonisia skaaloja, miettiä ne nuotit ja mitä eroa, niissä on montako nuotti on eroa, niin siihen sillä tavalla pääsee niin kuin tohon juttuun myöskin sisälle, että jos haluaa tietää siitä enemmän, mutta tässä tämmöinen visuaalinen havainto ja miten nopeasti, okei, joku soittaa maisoonu, miten mä voin rupea soittaa siihen pentatonista. Katsotaan nämä periaatteet. Mä käytin tässä esimerkiksi kahta eri maisoinnun muotoa. Mulla oli tää ja sit mulla oli tää. Ja sitten on olemassa tämä. Tässä on niin kuin A-molli ja F on tämän näyttänyt ennenkin. Sitten on tämä muoto. Eli jos sulla on tämä duurisointu, niin kolmoskielen pykälä alaspäin ja muuten sama. Niin tässä on nyt 1, 2, 3, 4. Sitten katsotaan vielä tämä. Tämä me katsottiinkin itse asiassa. Ei, kun siinä onkin ihan riittävästi. Ja sitten on tämä aika yleinen myöskin. Jos mä oon duurissa, niin
etusormi tonne ja muuten samana. Niin siinä on oikeastaan 5 eri sointumuotoa, niin se muistaa hyvin. Tuossa ihan alussa, niin mä aloitin tämän videon tällä soinnulla, ja tämähän on A-molli 7, tai tämä on C6. Eli jos ajattelee, mulla on tuossa A-molli 7, tämän saa tällä tavalla. Ja C6, niin mulla on A-molli ja C-passo. Niin tää on niinku tää sointu. Ja tässä on nyt tää olennainen juttu. Jos mä siirrän tätä neloskielen passosäveltä alaspäin. Tää on siis 7. sävel. Miksi se on 7. sävel? Jos me mennään meidän A-molliskaalaa, niin toi on toi 7. Ja sitten jos mä alaspäin menen, niin sit tulee 6. Eli tästä tulisi 6. sointu. Ja sitten vielä alaspäin. Niin nyt meillä on tämä maisointu. Ja sehän on tämä, tulee tämän F, tai tämän neloskielen, passokielen mukaan. Eli niin kuin tämä. Niin tästä ensimmäinen huomio, eli mihin perustuu tämä koko juttu tässä videossa, niin tuossa jos katsoo pikkurillin kohdalta, niin tämähän on tämä A-mollin muoto. Okei. Eli mä voisin soittaa A-molli pentatonista. Ja F:n rinnakkais sävellä ihan on D-molli. Eli mä voisin soittaa myös D-molli pentatonista. Eli nää toimii tän soinnun alle. Niin tää on helppo muistaa tosta. Tämähän melkein tässä on tää A-mollikuvio. Sitten tää muoto. Niin jos mä nostan tämän pikkurillin, niin mä näen tämän duurin. Ja tämähän on PP-duuri, eli käännös. Ja siinä on toi pikkurilli tiputettu tuohon vitosväliin, niin se on se mai. Eli tää on tää 7. nuotti tässä. Ja jos yhden pykälän alaspäin tiputtais, niin tulee niin kuin BB7, eli voi verrata tähän A7. Niin tähän, mistäs me löydetään tähän mikä molli pentatoninen tämä voisi olla. Ja yksi tapa on tietysti etsiä niin, että etsii täältä tämän PP-nuotin ja soittaa tällä tavalla. Niin tosta mä näen heti, missä mun pikkurilli on. Se on tossa 10 välissä ja tämähän on D-molli. Eli niin hyvin voi soittaa D-mollia. Ja sitten tässä esimerkiksi, kun oli tämä rinnakkaissävillä juttu, että toimiiko se tässä, jos mä olen tässä konseptissa. Niin
sitten on D:n. Jos ajattelet, että meillä oli tässä A-molli ja F:n kohdalla A-molli ja D-molli. Niin PP:n olisi G-molli. Toi oli toi D-molli. Pitää joko jättää jotain pois tai lisätä jotain, eli me saataisiin tämmönen skaala tavallaan. Neloskielellä ollaan. 2, 3, 5. Kolmoskieli 2, 3, 5. Kakkoskielellä ollaan 3, 5, 6. Ykköskielellä ollaan 1, 5, 6. Toimii aika kivasti. Eli A-molli. Tai se, jos ajattelee D-molli. Ja miten mä löydän tästä? Mä itse ajattelen itse asiassa tällä tavalla. Eli tää muoto, PP, main muoto, tai itse asiassa tämän molliarpekki on tähän. Eli mulla on jo se ensimmäinen nuotti on tossa. Tästä jos katsoo, niin tämähän on tämä molli, sointu D-molli. Tämä on yksi tapa. Sitten toinen tapa on, jos nyt ajattelee, että mitä, jos tätä katsoo, että mitä tekemistä tällä on D-mollin kanssa. Ja täältä jos nyt vertaa tänne, niin mitäs nuotteja meillä on D-mollissa? A on tuossa. Ja tää on tässä soinnussa. Eli D-nuotti on soinnussa. Ja sitten F on täällä. Eli tarkoittaa sitä, että toi kolmoskieli jää pois. Niin tässä mulla olisi D-molli. Ja tää on myöskin D-molli. Eli jos tuosta itse muistaa paremmin, eli tämä tai se on niinku toi nuotti, on se määräävä sävel. Eli jos nyt mä olisin ihan missä muulla tahansa, mulla on tämä otemuoto, niin mun pitää miettiä tätä, että mikä molli tämä on. Ja tuossa näkee, että on E, niin sen jälkeen tulee F, eli tämä olisi F. Pentatoninen. Tai tämmöinen hybrid. Skaala. Eli toi,
Tai sitten mikä nyt aina saudaa hyvälle, on tää molli sitten. Eli tosta pitäisi aina katsoa. Tostahan tulee toi nimi. Eli F. Katsotaan joku toinen. Otetaan vaikka tosta. Mikä meillä on tässä? Kissa. Eli sama kuin täällä. Eli tolle löytää niinku tälle soinnulle. Ei ole kovin vaikea, että jos hahmottaa tälle, että varsinkin tämä sointumuoto, niin tässä näkee heti. Ja tässä sointumuodossa tosiaan tämä tai niin näkee sen mollin. Jos nyt ottaa esimerkiksi tämän, me ollaan C:ssä. Jos ajattelee tätä perus C-duuri-skaalaa, niin totta kai se toimii. Okei, siinä kaikki tällä kertaa. Tämä paisu silleen vähän niin kuin pulla taikina ja toivottavasti tuosta saa irti niin kuin siihen tai sen ajatuksen, että tämä maisointohan on hauska just sen takia, koska siinä on se niin kuin piilotettuna se molli ja sen mollin kun vaan ottaa heti siitä käyttöön, niin näkee sen, että okei, tuosta pentatonisesta voi rupea sooloilemaan. Ja mä teen sitä itsekin, että antaa sormien mennä, minne nyt sattuu menevänkään, että ottaa jonkun soinnun ja niin poispäin, että ilman sitä, että rupeaa nyt kauheasti ruotia, että mä oon nyt jossain skaalassa tai sävellajissa tai niin tavallaan ja periaatteessa, kun soittaakin, niin ei sitä koko ajan voi sellaista miettiä muuta kuin antaa mennä. Ja, se onkin just hauskaa, että voi periaatteessa löytää ihan niin kuin siinä mielessä uusia juttuja soittoon. Ja, ja loppujen lopuksi, niin jos nyt ajattelee, että ollaan C:stä C:hen mennään tai koko musiikki, niin se on niin kuin yksi skaala siinä mielessä, eli siitä jätetään jotain pois tai lisätään siihen ja riippuen siitä tosiaan, että mitä sointua. Eli tavallaan se soinnulla on kyllä aikamoinen voima siinä mielessä, että voi itsekin joskus kokeilla, että soittaa jonkun melodian pätkä ja erilaisia sointuja, että se sama melodia voi kuulostaa ihan erilaiselta. Joo, tästä tuli nyt ihan tarpeeksi nyt tätä sepustusta myös tähän loppuun. Ja kiitos kaikille supportista ja ei muuta kuin keep on rocking ja treenaamiseen iloa ja ensi kertaa. Moi! F:stä löytyi helposti tästä pikkurillin alta tää. Ja tässä piti vähän miettiä, että ottaa näin tai sitten tän, mikä musta on niin kun ajattelee vaan tuohon pikkurillin, siirtää tämän tähän muotoon, niin löytää ton
molle.